Maan suvi Koponen, tai omaa sukua Koponen, nykyinen Riggs, ja on malli, ja 25 asun Bostonissa. Mä asuin suurimman osan mun lapsuudesta Vantaalla, ja mä oon puhunut tosi monen mun ystävän kanssa, koirataukkuu, oon puhunut tosi monen mun ystävän kanssa täällä Amerikassa siitä, että miten ihana oli kasvaa Suomessa, koska siellä on niin... Suomi on kuitenkin semmoinen tosi turvallinen ja ihana paikka kasvaa. Silloin kun mä olin 13, niin mä olin mun mielestä vaan joku 5 senttiä ehkä lyhyempi. Että mä oon aina ollut tosi pitkä ja se oli kyllä vähän... Nyt kun katsoo vanhoja luokkakuvia tai muita semmosia, niin sen kyllä huomaa, että mä oon aina päätä pidempi kuin kukaan muu. Että se oli vähän... Se oli semmoinen vähän ulkopuolinen olo, kun oli aina se. Silloin kun mä olin 16, niin mä voitin mallikoulun. Varmaan siinä vaiheessa, kun se tuli ulos, mä olin 17. Mä en ollut ikinä harkinnut mitään mallinuraan, edes mitään mallinuraan lähellä olevaa uraa. Et se tuli oikeastaan aika yllätyksen silloin, että mallikoulu, en mä ollut sille hirveästi harkinnut edes sinne menoa. Sitten mä vaan menin ja sitten kaikki vaan tapahtui. Me ollaan oltu Losissa nyt melkein 2 vuotta, että tänä vuonna oli mikä oli kuukausi, ollaan oltu 2 vuotta. Sitten me mentiin elokuussa naimisiin Floridassa. Ja se on, musta tuntuu, että mulle on tosi tärkeä se olla se niin kuin avioliitto siellä ja se mies takana, varsinkin kun matkustaa tosi paljon ja tää duuni on kuitenkin semmoista tosi arvaamatonta, niin on hyvä olla semmoinen tuki ja semmoinen tukipylväs. Mun mies on, sen takia me ollaan täällä Losissa, kun se haluaa, se on näyttelijä ja se nimi on Tyler. Ihan onneksi ei ole vielä tosi iso näyttelijä, mutta musta tuntuu, että ei mene hirveän monta vuotta, kun sekin tapahtuu. Et... Muistit sen! Mitä sulle kuuluu? Hyvä, mitä sulle? Hyvä. Ei, mulla on sulle vähän tunnitelmia. Niin, kato, päästään keinoon sitten tänne ottaa aurinkoon ja lukee vähän sen. Saulin kanssa, jos on Saulin kanssa, niin tietää, että ei ole ikinä tylsä päivä. Ja tänäänkin me ollaan, ei tarvitse tehdä mitään hirveästi, jos on vain hyvä kaveri, niin sitten kaikki tuntuu kivalta. Ja me ollaan vähän koiria ulkoilutettu ja me tehtiin vähän tuossa margariittoja. Kuitenkin Losissakin on kesä vasta aluillaan, niin margariitta on semmoinen hyvä kesäjuoma. Ja sitten käytiin vähän testaamassa muita margariittoja, mitkä ei ollut todellakaan niin hyviä kuin ne meidän tekemät. Sitten kuunneltiin suomalaisia biisejä tietenkin. Siellä oli Aikakonetta ja Kirkkaa. Sauli on semmoinen tyyppi, jonka kanssa on hyvä olla, koska se ei ole ikinä pahalla päällä. Tai... Ja aina se tietää, että on kiva, tulee kiva päivä jo sen kanssa Saulin kanssa. Et se on kuitenkin semmoinen tosi elämää rakastava ja... Niin kuin vähän kaikesta kaikki irti, että mennään ja täysillä.